Suomi on Euroopan pohjoisosassa ja Itä- ja Pohjois-Suomi on pieni maihin verrattuna todella iso pinta-alalta. Kun Itä- ja Pohjois-Suomen liikuttaa Euroopan kartalle, se on aika ison kokoinen, jos vertaa niin pienempiin maihin tai vaikka Isoon-Britanniaan. Painettavalla älykkyydellä on mahdollisuuksia tulla uudeksi semmoiseksi keihän kärjeksi suomalaisessa teknologiassa. Siinä mielessä, että täällä on jo vahva perusta täällä Suomessa. Sitä kautta me ollaan selkeästi jo askel, jopa kaksi askelta edellä kuin moni muu tämmöinen tutkimusympäristö Euroopassa tai maailmalla. Me kouluttaa joku ihminen, hän saattaa, että hän menee kotimaahan ja hän kouluttaa siellä taas uusia ihmisiä. Niin se on oikeastaan melkein parasta, mitä niin kuin tieteelle voi tapahtua. Et meillä on sellaisista maista joskus opiskelijoita, että he on oikeasti ihan niin kuin pioneeria tulee olemaan heidän niin kuin omassa maassaan tällä alalla. Loistavia ideoita. Vuosia kestävää tutkimus- ja kehitystyötä. Uskallusta lähteä toteuttamaan niitä. Tiettyä jääräpäisyyttä on tarvittu siihen, että on saatu omaa tahtomme läpi ja sitten on lähdetty menemään eteenpäin sitten kovaa vauhtia. Tietää, että paljon haasteita on edessä, kuinka myyä, kuinka vallottaa maailma, mutta kun tietää, että tuote on kunnossa, niin on tosi luottavainen fiilis, että tehdään se. Suomella on hyvä maine teknologiassa ja tuotekehityksessä. Me ei olla kaavoihin kangistuttu, vaan meillä erityisesti kannustetaan siihen, että tuodaan ideoita ja omia innovaatioita esille. Itse aikoinaan lähdin Etelä-Suomeen, niin kyllä siellä otettiin täysin avosylin vastaan, kun kerrot, että olet Savosta. Tiedetään suoraan, että työmoraali on kova, työ tehdään niin kuin se kuuluu tehdä ja laatu on sitä, mitä sen kuuluu olla. Minulla on selvinnyt ainakin se totuus, että mitä enemmän säilytetään luontoa alkuperäisenä puhtaana ja enemmän vanhoja metsiä ja rakentamattomia rantoja ja näin, niin se on suuri satsaus tulevaisuuteen. Se on aina suurempi arvo sille kuin joku lyhytnäköinen kaivoshanke tai joku muu muutos. Saimaannorppa on todella uhanalainen, vähälukuinen ja vaatii erityisiä toimia sen pelastamiseksi. Vauhtihan ei ole kovaa, mutta määrät on sitten isoja taas. Näistä kuusi tukkiloista varmaan vaneria tulee. Sampihan on tämmöinen hyvin alkeellinen luukala, semmoinen välimuoto vanhojen lajien rustokalojen ja luukalojen väliltä. Suomen olosuhteet, erittäin laadukas vesi, erityisesti niin kaviaari saadaan maullaan, ihan huippuluokan kaviaari. Siitä mausta me ollaan saatu hyvinkin paljon ympäri maailmaa myönteistä palautetta, että se on ihan oma makunsa täällä tällä vedellä kasvatettuna. Perustyöpäivä alkaa 10 maissa ja loppuu tuossa 17 ja sitten saattaa tuota iltahommiakin olla vielä. No joulupukkihan on Rovaniemellä ja sitten asiassa asuntopaikkana Korvatunturi, mutta tässä meillä on niinku tämmönen esiintyminen Rovaniemen napapiirillä. Arctic Circle of Rovaniemi. Suomessa on noin 200 000 poroa. Poroha on se tosi perinteinen elinkeino täällä Lapissa. Ja se on tuonut ravintoa ja pitänyt sitä elämää yllä. Suomalainen
mielenlaatu on semmoinen, että halutaan tehdä asiat hyvin ja huolellisesti. Ja se on nimenomaan semmoinen myös matkailupuolella semmoinen vahvuus, mikä vaikuttaa asiakkaiden ostopäätöksiin. Poroja on Lapissa enempi kuin ihmisiä. Poitsulle mitkä hui tehalas ällin ja mun mielestä tahka lattaa tämän pirkejumilla appemaan. Mä ihmin tarpasin, että pohjo hakaa tappe ili yhtsäkalla jällimä ollenkin. Mi saami lehja orru tappe ike tapaihkile mike auti. Best moment is like when they really saw the Ravendula and everybody was cheering. That's the best moment. It's not easy for these tourists to come along from that far, especially for like Asian people. So it's really long journey, pitka matka. So if they really catch this Ravendula, and everybody is very happy, then I'm very happy too. Arktista aluetta on tärkeä tutkia, jotta me ymmärrettäisiin paremmin arktista aluetta, sen ihmisiä, luontoa, yhteiskuntaa, koska valmistautuminen sitten siihen tulevaan, minkälaisia muutoksia ilmastonmuutos ja globalisaatio tällä alueella aiheuttaa, niin varmaan vaatii sitä, että jonkun verran myös ihmisten tekeminen ja oleminen ja ajattelut muuttuu. Arktisen alueen vahvuuksia on varmaan ihmiset. Täällä on kylmä, mutta täällä on lämpimiä ihmisiä. Itä- ja Pohjois-Suomeen kuuluu Etelä-Savo, Pohjois-Karjala, Pohjois-Savo, Keski-Pohjanmaa, Kainuu, Pohjois-Pohjanmaa ja Lappi.